Lemmikkilinnut. Yhteistyössä Kaijuli, Suomen suurin lemmikkilintu- ja papukaijayhdistys. Sekä eläinkeskus 24pets.fi. Kaiken kattava verkkokauppa lemmikkilintuharrastajille. Joo, minä olen Armo Tuutti. Ja pääkaupunkiseudulla asuva lemmikkilintuharrastaja, toimin lemmikkilintu Kaijuli ry:n sihteerinä ja tiedottajana tällä hetkellä. No mä aloin kirjoittaa tuota papukaijan koulutuksen perusteet-kirjaa oikeastaan jo yli 5 vuotta sitten. Et ihan ensimmäinen ajatus oli kirjoittaa artikkeli siitä aiheesta nettisivulle, mutta sitä tietoa ja asiaa on kuitenkin niin paljon, että se alkoi vaan paisumaan ja paisumaan ja paisumaan se juttu. Jossain vaiheessa projektiin mä tulin siihen tulokseen, että tästä saa kirjan ja löysin kustantajan ja kirjoitin sen sitten loppuun. Se on semmoinen ihan perusopas, joka kertoo perusasiat papukaijan pitämisestä lemmikkinä ja sen, tai oikeastaan sen oppimiseen liittyen, koulutukseen liittyen. Et lähtee ihan oppimisen ja periaatteessa käyttäytymistieteiden perusteista. Sen jälkeen käydään läpi vähän sitä, että mitä keinoja on, että voi muokata sitä papukaijan käyttäytymistä ja lopuksi sitten vielä paljon käytännön sovelluksia, että pääsee sitten siinä arjessa liikkeelle. Koulutus käsitteleviä kirjoja ei oikeastaan ollut suomeksi yhtään, että ulkomailta englanninkielisiä löytyy muutama hyvä, mutta suomeksi tähän mennessä tieto on ollut aika hajallaan eri artikkeleissa ja foorumikeskusteluissa. Kannattaa käydä katsomassa itse asiassa mun kirjan omilta sivulta papukaija.fi/koulutuskirja. Sieltä löytyy lähimmät jälleenmyyjät helposti. Lemmikkilinnun kannalta on tärkeintä ehkä ymmärtää se, että kyse ei ole häkkilinnusta, niin kuin perinteisesti ajatellaan, vaan kyse on ihan oikeasti lemmikkilinnusta. Hyvin monet niistä on ihan oikeasti seuralemmikkejä, mitkä haluaa osallistua perheen arkeen, ja niiden pitääkin päästä oikeastaan sieltä häkistä ulos päivittäin. Eli siinä mielessä tosiaan se perinteinen kuva pienessä pyörässä häkistä istuvasta häkkilinnusta on ihan väärä. Se, mikä lemmikkilinnussa on hyvä puoli, on sitten taas se, että niitä löytyy hyvin erilaisille ihmisille erilaisiin tilanteisiin. Että sulla saattaa olla isompi parvi pienempiä lintuja, joiden elämää sä voit seurailla ja jotka voi kuitenkin elää sitten esimerkiksi isossa lentohäkissä ihan omaa elämäänsä. Tai sitten sulla voi olla esimerkiksi pari isompaa papukaijaa, joiden kanssa sä vietät aikaa ja puuhailet, koulutat niitä, opetat niille temppuja ja muutenkin sitten vietät arkea niiden kanssa. Erilaiset lintulajit, niin hyvä tapa jaotella niitä on ne, että esimerkiksi suoranokat, eli ne on tämmöisiä suoranokkaisia lemmikkilintuja, kuten peipot ja kanarianlinnut. Sitten on vähän pienemmät papukaijat ja isommat papukaijat. Mutta se onkin vähän hankala jaottelu kuitenkin sitten. Totta kai niissä on aina ylimeneviä asioita. Ja mihinkään niistä ei saa suhtautua liian helppona. Et monet lajit, kuten undulaattia ja neitokakadua, niin pidetään esimerkiksi papukaijoista helpompina kuin monia isoja lajeja. Mutta ihan ensimmäiseksi linnuksi oikeastaan, niin kaikkein tärkeintä on oikeastaan huomioida se, että se eläin voi elää pitkään. Undulaatti voi elää helposti yli 10 vuotta, neitokakadu yli 20 vuotta, puhumattakaan sitten yli 50 ikään pääsevistä isoista papukaijoista. Jolloin tärkeintä on löytää se oma laji. Et ei pidä ottaa harjoituslintua, joka elää 20 vuotta ja sen jälkeen se unohtuu sinne nurkkaan, kun ottaa sen oman linnun. Mutta joka tapauksessa se vaatii paljon perehtymistä. Et sitten jos ottaa jotain haastavampaa, isompaa papukaijaa, kuten Amazonia tai Araa tai isoa kakadua, niin silloin se oikeasti vaatii todella huolellisen perehtymisen siihen, että sen kanssa pärjää hyvin. Jos ei ole koskaan aikaisemmin oikeastaan ollut niin lemmikkilinnun harrastuksen kanssa tekemisissä, niin ihan ensimmäinen asia on oikeastaan, mä suosittelen lukemaan meidän yhdistyksen nettisivulta kaijuli.fi-osoitteesta löytyvän aloittelijan oppaan. Se käy ihan päällisin puolin läpi, että mitä tämä lemmikkilintuharrastus on ja mitä semmoisen pitäminen lemmikkinä vaatii. Ja sen jälkeen siinä lopussa on paljon hyviä linkkejä ja suosituksia lisälukemisesta. Ja sillä pääsee yleensä hyvin liikkeelle. No ihan ensimmäinen asia neitokakadunkin kokoiselle papukaijalle on kuitenkin miettiä se, että tosiaan onko sulla mahdollisuus tarjota sille riittävän isoa häkkiä. Se, että neitokakadulle yleinen suositus on 0,75 neliömetriä yhdelle ja niitä tietenkin olisi paras olla vähintään se 2. Ja käytännössä, että jos se on pitkän esimerkiksi omistajan työpäivän siellä häkissä, niin mitä isompi häkki, sen parempi. Et missään nimessä yhdenkään neliömetrin ja siitä isommat häkit ei ole tavattomia. Joten se, että löytyy mahdollisuus hankkia tai tehdä semmoinen häkki, sekä toisaalta sitten se, että sen lisäksi vielä on kotona turvallista lennätystilaa. Että sehän ei ole missään nimessä semmoinen lemmikki, mikä elää koko elämänsä siellä häkissä, vaan sillä pitää olla mahdollisuus päivittäin päästä lentelemään sinne huoneistoon. Joten sulla pitää olla kotona. Sen lisäksi, että se on linnulle turvallinen tila, niin siellä pitää olla ajanviettopaikkoja ympäri taloa myös sitten.
tosiaan Neitokakadun kohdalla niin se on jo vähän semmoinen rajatapaus, että on eläinkauppoja, jolla on mahdollisuus tarjota iso lentohäkki niille. Mutta kun me näin, puhutaan isommista papukaijoista, niin mä yleensä tykkään verrata niitä kissaan ja koiraan. Et sä et löydä eläinkauppaa, jolla on niin sanotusti hyllyssä siellä odottamassa ostajia kissoja tai koiria, vaan ne ostetaan suoraan kasvattajilta. Ja iso papukaija oikeastaan se on monessa mielessä herkempi eläin kuin esimerkiksi domestikoituneet kissa ja koira. Ja ajatus siitä, että semmoinen on useita kuukausia odottamassa eläinkaupassa omistajaa ja kiertää ehkä joidenkin satunnaisten lintutukkujen muiden kautta, niin on aika hirveä. Kaikkein paras on ostaa se suoraan kasvattajalta. Mutta Suomessa meillä on se ongelma, että harrastus on sen verran pieni, että kaikkia lajeja ei kasvateta. Joten toinen vaihtoehto on sitten etsiä esimerkiksi Saksasta tai Ruotsista tai Hollannista joku hyvä kasvattaja ja käydä hakemassa se sieltä. Jos tämäkään ei ole mahdollista, niin sitten on mahdollista etsiä esimerkiksi joku eläinkauppa, joka hankkii ne lintunsa suoraan kasvattajilta. Mutta tälläkin on todella tärkeää tietää, että oikeasti tiedetään, että mistä oloista ne eläimet tulee, millaiselta kasvattajalta ne tulee. Ja ne ihan oikeasti tulee suoraan sieltä kasvattajalta, eikä ole vaan esimerkiksi kiertänyt jonkun tosiaan esimerkiksi lintutukun kautta, mitä valitettavasti usein näkee. Ja on alun perin lähtenyt liikkeelle Itä-Euroopasta, siitä päätynyt esimerkiksi hollantilaisen lintutukkuun, siitä päätynyt Suomeen, jossa vielä odottaa pari kuukautta ostaja ihan riittämättömissä oloissa. Et se vaatii omistajalta tosiaan vähän perehtymistä sitten, että saa hyvistä oloista tulevan linnun. No, papukaijan ravinto, mä en sanoisi, että se on haastavaa, mutta se vaatii totta kai vähän selvittämistä. Et kaikki lajit on kuitenkin vähän erilaisista ympäristöistä, joten ne ravinnon painotukset vaihtelee. Mutta ensimmäinen hyvä lähtökohta on ymmärtää se, että pelkällä siemenruokavaliolla ei mikään laji pärjää. Vaan ne tarvii niitä ravinteita, mitä ne saa tuore ruoasta. Ja käytännössä varsin kaikille papukaijoillekin, niin tuore ruoka on osa päivittäistä ruokavaliota. Tämän päälle siihen voi tulla tietyllä suhteella, lajille sopivalla suhteella esimerkiksi siemenet. Joillekin lajeille, jotkut lajit kuten isommat arat tai harmaa papukaija tarvitsee myös pähkinöissä saatavia rasvoja jonkin verran. Ja sitten pellettejä voi tarjota päälle jonkin verran, mutta me ei suositella, että ruokavaliota rakennettaisiin pelkästään pellettejen päälle, vaan se lajityypillisen ruokavalion jäljittely on se tärkein asia. No oikeastaan lemmikkilinnun kohdalla se vähän vaihtelee siitä omistajasta, että minkä verran haluaa puuhailla. Et Suomessahan ei mitään semmoisia virallisia harrastuksia ole, mihin sä voit niinku agilitin kaltaisia harrastuksia. Et se on ehkä enemmänkin sitä kotona asioiden tekemistä ja opettamista. Mutta kyllähän se on aina hyvä muistaa, että ne puuhailut ja hauskat jutut ja varsinkin semmoiset, kun on nähnyt puhuvia papukaijoja videolla, niin onhan ne aina se pieni osa sitä harrastusta. Et sitten yleensä jos joku ihminen haluaa ostaa puhuvan papukaijan ja ei ottanut asioista selvää, niin ne ensimmäiset kysymykset ei olekaan sitten siellä arjessa se, että miten mä saisin tämän puhumaan, vaan ne on sitä, että miten mä saisin tämän linnun lopettamaan huutamisen tai miksi tämä puree mua. Elikkä se perusarki, kuten ruokavalion virikkeellistäminen, tilat, koulutus ja kaikki muu, niin yleensä se on kuitenkin jotain ihan eri asiaa kuin niillä videoilla näkee, ja siihen totta kai pitää perehtyä huolella. Papukaijaharrastajat varmaan ainakin vaaditaan vähän kärsivällisyyttä ja semmoista paksunahkaisuutta. Et esimerkiksi hiljaista papukaijaa ei ole olemassa. Eri lajeista lähtee vähän erilaista ääntä, mutta kaikki pitää jonkinnäköistä meteliä. Vaikka semmoista häiritsevän huutamisen kanssa voidaan työskennellä, niin aina niistä ääntä lähtee. Toinen on itse asiassa ehkä hyvä huomioida on se, että papukaija ei ole ihan liian siistin ja siisteysintoilevan ihmisen lemmikki. Ne sotkee aina paljon. Sulla päätyy ihan sama, miten sä koulutat sitä ja opetat sitä. Sulla päätyy lelujen palasia, ruoanjätteitä, ulostetta ja muuta semmoista ympäri asuntoa ja ne pölyää myös paljon. Että tämmöisten asioiden kanssa. Ja tämän takia se on oikeastaan hirveän tärkeää ymmärtääkin se, että mitä se arki on, eikä pelkästään katsoa niitä hauskoja videoita ja miettiä, että sulla on sitten olkapäällä hauska puhuva papukaija siinä, koska arki on kaikkea muuta. Lemmikkilinnut Kailu ry:hän on tosiaan aktiivisesti Suomessa toimiva lemmikkilintuharrastajien yhdistys. Ja se mitä meidän tavoitteena on toisaalta auttaa harrastajia ja toisaalta edistää näiden eläinten hyvinvointia Suomessa. Meillä on muutamia jäsenpalveluita, kuten meidän kerran vuodessa tuleva Kaiutin lehti, mikä on aika tuhti lukupaketti. Ja sitten esimerkiksi tapahtumia järjestetään ja ylläpidetään lemmikkilintu-rekisteriä. Mutta toinen iso osa meidän toimintaa on sitten se eläinten hyvinvoinnin edistäminen. Ja sitä me tehdään ennen kaikkea, halutaan tehdä jakamalla tietoa. Että saataisiin tietoa ihmisille siitä, että mitä näiden eläinten pitäminen vaatii ja miten niille voi tarjota hyvät olot. Ja se on totta kai semmoista tietoa, mihin pääsee käsiksi, vaikka ei olekaan jäsen.
jäsen ja sen kautta tietenkin toivotaan sitten, että ihmiset haluaa tukea meidän toimintaa liittymällä jäseneksi. Lemmikkilinnut, hyvät hoito-ohjeet ja kaikki tarvikkeet saat eläinkeskuksesta 24pets.fi. Lisää lemmikkiaiheisia videoita löydät osoitteesta lemmikkimedia.fi.